Kohta seuraa vaaratiedote. Snart följer ett varningsmeddelande. Joo, piti oikein ruveta tekemään video. Palataan näihin mun tekemiin saviruukkulämmittimiin. Tuolla tuli parissa Facebook-ryhmässä semmoista kommenttia, että tuntuu, että koko maailma räjähtää nyt, kun nuo on tehty. Aiheuttaa syöpää, tulee paloallas, mikäli itselle ei ole käynyt ja toivottavasti ei käykään. Mutta nytkin on nuotio noka alla. Ja tiedän, että tämäkin aiheuttaa syöpää. Tähän voi kuolla kaikkia keuhkojuttuja. Ja tämä on mun oma valinta. Niin jokainen tekee mitä itse haluaa. Kaikki tekee omalla vastuulla omat asiansa. Eikö tämä ole sillä selvä? Tuossa vaan on tuommoisia lämmittimiä pari, joita voi käyttää, jos meinaa paleltua kuoliaaksi kotonansa. Jos ei ole varaa maksaa sähkölaskua ja talopallaa, niin sille ei voi mitään. Eihän siinä voi siltikään asua, jos ei rahaa lämmittää. Joo, no niin. Eli näistä tuikuista. Nämä on niin vaarallisia monien mukaan, että nämä pitäisi kieltää lailla. Eli siinäkin nyt päästään ihan maalaisjärkeen. Niitä käyttää vain vastuullisesti, ei jätä niitä yksikseen palaamaan, aina vahtimaan. Ja hyvähän se on totta kai olla aina valmiina joku sammutuspeite ja jauhesammutin, mutta ei missään nimessä veellä tuommoisia vahakynttilöitä sammutellaan. Joo, mutta itse kyllä jatkan tuon käyttöä niin kauan kuin mä pystyn. Ja siitä näissä on omat säädökset näissä tuikkujen, että kuin lähellä ne saa olla. En tiedä, onko se muuttunut jo 10 senttiä, niin sitten saa olla jo melko iso lautanen, että 10 sentin välein saa tuikkuja. Ja tuikustahan irtoaa jotain hiukkasia. Tällainen syrjättää happia, totta kai liekki. Mutta kumminkin. Vastuu on jokaisella itsellään. No niin, toivottavasti tämä nyt tuli selväksi. Google takkaa näistä vaaroista, jos siltä tuntuu. Mutta turhaa sitä on pelotella ihmisiä. Tuikkuja käytetään kumminkin miljoonia vuosittain. Aiheuttaa totta kai tulipalojakin. Mutta se on semmoista. No niin. Ei muutakaan. Turvallisia kynttilän polttohetkiä. Otetaan tuosta vielä pari esimerkkiä, kuin hirveän vaarallisia nuo tuikut on tähän. Joo, eli kaikkia voi tapahtua. Monelle on tapahtunutkin näköjään paljon tämmöistä. Mutta silti vielä yksi semmoinen varoituksen sana näin suomalaisen tietäen. Kylmän kun otetaan sitä viunaa, niin ei laiteta tuikkuja päälle ja sammuta sitten. Niin, eli ei muuta kuin seuraava video.